No niin, niin hyvää päivää täällä supeena, sitten pelataan tänne Pakkaleve vitosta pelataan. Pelataan täällä tänä Conquesti. Taktikaa Conquesti, koska tää peli menee ja oletetaan, koska nää peli menee. No niin, me täällä alkaa. Mä pidän meidän Rotterdamme. Näin valloja tai ei. Näin ei valloitettu. Näin saatiin valloitettu. Dead. Sinne kuoli. Ne valloitettiin. Hän sinne kuoli. Äits. Se on poimis Grandille. Ei tämä auta ylös. Kuoli. Päätein. Sain 19. Noin sidus. Päätankki. Tämä on. Jee, niin lähellä ja 2 HP:ta. Aha, kuoli. Älä yritä tänne hyökätä. Aha, kuoli. Sen meni toinenkin läpi. Mä oon aika päivä voitellollaan. Ai. Ja voitettiin ne. No ne viisi tappuvis kuolemaan. Ne meni teidän hyvin. Näin meidän tässä teemme vielä pieni pelata yksi peli vielä. Näin meillä tuli mappi. Niin meillä tuli vasta staatioon. Ei tässä mun isto kirkko keskellä. Jätä se melkein se 2 tyyppiä tapettu tohon. Ja saati assisti. Ai. Vähän kuoli. Vähän kuoli. Ai itse pommi. Jes, 3 tappoa. Näin. Ai itse. Saatiin assist. Et voi jäädä. Näin saatiin killassisti. Ähä, kuoli. Ai itse. Vitsin tuli takata. Ai. No viim, hemmetti.
Me ei saada. Me saatiin se valloitettua. Me ei tonne viimeis koittaa tulla. Meni sinne kolme tyyppiä. Tappoi vaan kolme toppia ehkä. Sinne meni. Sinne meni toinen. Kuoli. Toinen kuoli. Ei mulla enää paljon panoksia. Ja sitten ammuta sniperilla. Me ei saati valloitettua. Headshotti. Mitä? Nämä mä sain assistin. Näin saatiin valloitettua. Näin vielä se oli 200 jäljellä. Näin suppeli jokin lasti. Hää kuoli. Kuoli. Ai. Tuli takaa. Ota valloin. Ai. Näin valloin tai ei. Näin saatiin ne. Taas ei valloitettua. Tää kuoli. Ai. Itse jästiikin. Tää sinne kuoli. Nyt saatiin assisti. Näin yksi vielä. Näin se oli siinä. Näin voitettiin. 16 tappoa siitä mä taas kuolemaan. Meni tää ja hyvin. Meni tää ja veit oikein hyvin. Nice, se hyvin meni. No niin, ja muuten jos tykkäsitte. No, meni tää peli oikein hyvin. Joo, niin että seuraavaksi sinne näin. Joo, näin siitä. No niin taas. Kiitos, kiitos ja moi. Näin taas. Moikka.